Mutta nyt mä oikeastaan annan, niin no jos ei kukaan nyt tiedä kuka mä olen, niin mä olen siis Kate Strömdahl, kirjastonjohtaja. Vedän myös kulttuuria Askolassa. Joo, ja Maaret, ole hyvä. Kiitos. Täytyy vissiin nousta ylös, muuten ei kukaan kuule mitään. Mutta tämä tosiaan niin alkoi tämä meidän juttu Tähtelästä ja Eskelanttilasta, mutta tuohonhan nyt olisi voinut lisätä sitten tämän EN Setälän eli Emil Nestor, niin se taisi olla Emil Nestor. Setälä, joka oli silloin 18, niin oli senaattorina ja oli myös yliopistolla professorina, oli aika pitkäänkin ja tämmöinen kirjoittanut suomen kielen oppikirjoja ja sun muita. Ja, Setälä omisti siihen aikaan niin, tämän hovin tuolla Särkijärvellä ja oli ilmeisesti siellä aika paljonkin, vaikka kirkonkirjojen mukaan hän ei ole siellä koskaan asunut, mutta ollut muuten kuitenkin siellä. Et hänet olisi voinut liittää oikeastaan tohon ja se mikä mä huomasin niin Setälä ja Tähtelä on ollut samanikäisiä. Eskel oli vähän nuorempi, kun Setälä ja Tähtelä oli 1865 syntynyt. Ja Eskel oli sitten oliko se 73. Eskel oli pikkasen nuorempi, mutta nämä on ollut suht samaikäisiä. Siinä tapahtui silloin 18 aika paljon kaiken näköistä, mutta aloitetaan tuosta niin sen verran. Mä oikeastaan nyt kerron niin kuin ne semmoiset faktatiedot, mitä löytyy kirjoista ja kansista ja sitten sitä muuta tarinaa voidaan niin sitten porukalla niin jatkaa. Eli tosiaan torpparin poika ja talollisen poika Juho Tähtelän vanhemmat oli muuttanut Pukkilasta 66. Että Juho oli syntynyt Pukkilassa Kanteleella ja vanhemmat muutti kylänpään ilmeisesti Nyytorppaan, mikä se nyt sitten onkaan nykyisin, onko se edelleen Nyytorp? Ja mä en tiedä mistä se on ollut silloin. Mutta kirkonkirjoissa pyöri pitkään niin tämmöinen Nyytorp. Ja sieltä sitten niin nämä vanhemmat muutti siihen Särkijärvelle siihen hovin paikkeilla olleeseen Myllypakan torppaan. Ja olivat siellä, mä en muista mihin asti ne nyt sitten oli siellä, mutta sitten niin tällähän Juholla oli sisaruksia, tämmöinen kuin Iida-Maria Haapasalo asui ilmeisesti Juornaankylässä. Hänestä en tiedä oikeastaan sen enempää. Yksi sisko Anna-Sofia meni Vänttisen kanssa naimisiin. En ole häntäkään seurannut niin kuin sen enempää. Sitten oli yksi veli Erik Viktor Linnankallio, joka oli sanomalehtimies, toimittaja. En muista oliko se uusimaalainen vai mikähän se lehti oli. Mutta hänkin kuoli sitten suhteellisen nuorena tämä Linnankallio. Ja sitten yksi sisarista oli Henrika Lampinen, oli Emil Lampisen kanssa naimisissa. Ja niitä jälkeläisiä hän on tuolla Särkijärvellä edelleenkin. No Eskel sitten niin Eskelin vanhemmat oli Kustaa ja Kristiina-Sofia tuolta. Kristiina-Sofia oli Pukkilasta. Oliko se nyt Syvänojalta tämä Roippo?
Ja Eskellä oli 2 siskoa. Iida-Sofia, joka oli sitten Koiviston kanssa naimisissa, ja Olga Luoto oli alkuun Bergmanin kanssa, mutta sitten Bergman kuoli ja sitten Olga meni Luodon kanssa naimisiin. Et niitä oli vähän vähemmän niitä sisaruksia. Ja Tähtelästä sen verran vielä, että se nimi tosiaan niin se oli alkuun Heinebruun sillä isällä, ja Pukkilassahan on ollut näitä Heinebruuneja enemmänkin. Ja mäkin niin kuin alkuun ajattelin, että no ne on sitten tämä Tähtelän isäkin niitä samoja Heinebruuneja, mutta sitten selvisi, kun mä sitä selvittelin, niin selvisi, että itse asiassa ei hän mikään Heinebruun ollutkaan, vaan Heinebruun nimi tuli hänen äitinsä ensimmäiseltä mieheltä. Se ei sitten ollut niin kuin periytynyt sukunimi, vaan se oli sitten vaan otettu, niin kuin niitä ennen vanhaan otettiin niitä sukunimiä. Ja Juho on päässyt ripille 1883 ja sitten 1899 hänet vihittiin tämmöisen Maria Aleksandra eli Sandra Velinin kanssa, joka oli Myrskylästä kotoisin. Ja heillä oli lapsia. Johan Arvid oli se vanhin, syntynyt 1899 ja kuoli 1916 keuhkotautiin. Sitten oli Allan Brynolf, joka oli syntynyt 1905 ja kuoli 3-vuotiaana. Kirkon kirjassa oli tämmöinen kuolinsyy kuin mädätys aivoissa. Kuulosti aika hurjalta. En tiedä mikä on ollut sitten oikeasti niin syy, mutta tämmöinen luki kirkon kirjassa. Ja sitten oli tämä Yrjö Wilhelm, joka oli syntynyt 1910 ja hän sitten eli aikuiseksi, että hänet on haudattu Askolan hautausmaalle vaimonsa kanssa tähän Juhon ja Marian kanssa samaan hautaan. No sitten tuosta löytyi tuosta Juhosta tuommoinen lehti-ilmoitus, että hän ilmoitti, että on tämmöinen itsellispaikka, jota on ennen nimitetty Huuvarin sepäksi, ja tästä lähissä on oleva Tähtelä. Ja tämä oli kirjoitettu jo 1898, eli jo ennen kuin hänet vihittiin tämän Marian kanssa ja kun hän muutti sinne Anttilaan kirkonkirjojen mukaan. Ja sitten tämä on vähän nyt semmoinen mielenkiintoinen juttu, koska siitä on vähän erilaista tietoa, että mikä se nyt oli sitten oikeastaan tuo talon juttu tai torpan. Se oli tämmöisenä mäkitupalaisena Anttilassa ja tuo kuva on siitä mökistä, missä ne on asunut ja Anttilan päärakennus näkyy sieltä talon päädyn takaa, sieltä puitten takaa. Eli se on ollut ihan siinä Anttilan kulmalla. Aika lähellä. Ja Juho osti sen sitten tehtiin kauppakirjat 1920 sitten lopullisesti. Ja halvalla. Halvalla kyllä, joo. No sitten nämä kaverukset oli niin myös Särkijärven kansakoulun johtokunnassa molemmatkin ja molemmat on ollut esimiehenä siellä, eli tavallaan johtokunnan puheenjohtajana. Eskel tuli sinne ensimmäisen kerran jo 1897 ja hän oli tosiaan syntynyt 73, että
että on aika sit nuorena, vähän päälle 20-vuotiaana, niin ollut jo sitten koulun johtokunnan esimiehenä. Tähtelä mä löysin johtokunnan pöytäkirjoista ainakin 1905 ollut johtokunnassa ja sitten oli myöhemmin niin esimiehenäkin jossain välissä. Oli esimiehenä muun muassa niin vielä maaliskuussa 1918, mutta sitten oli syyskuussa, oliko tuo syyskuusta jo tuo pöytäkirja, toi kuva, niin siellä sitten oli ensimmäisenä pykälänä, että sitten kun johtokunnan esimies J. Tähtelä kapinaan osanoton vuoksi oli tullut pidätetyksi, toimi puheenjohtajana Nikolai Hyrylä. Et siinä vaiheessa sitten Tähtelä jäi siitä sivuun. En sitten ole varma, että onko hän sen jälkeen ollut sitten myöhemmin, kun mun mielestä hän on sitten myöhemmin ollut siellä puutyönopettajana. Vai oliko se jo ennen tätä, en tiedä varmasti. Täytyisi lukea tarkemmin ne. Täytyisi lukea niitä uudempiakin johtokunnan pöytäkirjoja, niin se voisi selvitä sitten. Mutta Tähtelä tosiaan sitten niin oli vangittu työpaikallaan, sanottiin noissa valtiorikosoikeuden pöytäkirjoissa, että vangittu työpaikallaan professori Setälällä ja sitten kuulustelujen jälkeen 31.5. on lähetetty Tammisaareen, josta hän sitten niin marraskuussa pääsi ehdolliseen vapauteen. Ja tästähän nyt on sitten niitä juttuja, että niistä sitten niin Pia tietää jotakin ja minäkin nyt kuulun niitä jo, mutta että mitä kaikkea tapahtui sitten mutta se oli se viimeinen. Sitten mä näytän tuolta vielä, mä näytän näin nyt samaan syssyyn, niin sit voidaan Piiri nyt seikkailee tuolla. Tässä on semmoinen kuva, Pia oikeastaan osaa sanoa, että ketä siinä on. No, eli siinä on vasemmalla Tähtelä, keskellä on sitten, siis tämä on Prespakan pihalla otettu kuva. Ja tilanne on se, että tuossa kohtaa jo Eskel omisti sitten Prespakan, vaikka noi Forsskålit vielä asuivat siellä, heillä oli 2 vuoden asumisoikeus. Tämä on otettu 1928 tai 29 tämä kuva. Koska 27 syksyllä Eskel sen osti ja sai lainhuudon 28. Ja vasemmalla on todellakin Juhan Tähtelä ja keskellä on sitten Forsskålin vanhempi tytär Kuki. Ja oikealla on sitten erittäin suurella todennäköisyydellä sanoisin, että on Esko Anttila, minun vaarini, eli Eskelin poika. Ainakin niin olen noista kuvista sitä tuohon tunnistanut. Myöhemmin Esko oli sitten Prespakan isäntänä. Mutta on sinällään jännä, että kun tässä kuitenkin on vasta 10 vuotta niistä 18 tapahtumista, nyt me vähän hypätään tästä, palataan niihin sitten myöhemmin, niin kuitenkin kun se on ollut sitä ystävyyttä yli luokkarajojen, niin 10 vuotta 18 tapahtumien jälkeen, niin samasta kuvasta seisoo vierekkäin, niin punaisten pääjehu ja valkoinen kartanon tytär ja sitten naapuri tai talon tuleva isäntä, kaikki vierekkäin samassa kuvassa, niin ei, se oli kyllä aika harvinaista siinä vaiheessa, että ne mahtui jo samaan valokuvaan.
Joo, mitä mulla sitten oli täällä, katsotaan. Joo, tää on tämmönen, mä en tiedä kuinka se näkyy. Mä voisin kokeilla vähän suurentaa sitä. Tää on tää kuva on Anttilan niin henkilötilikirjasta. Tää oli vuodelta 1919, eli vuosi sen jälkeen kun Tähtelä oli vapautettu, niin Tähtelä on ollut elokuussa jo tehnyt rakennustöitä, samoin syyskuussa. Ja sitten hän on ollut lokakuussa höyläkoneen käytössä ja marras-joulukuussa tehnyt taas rakennustöitä. Ja palkat näkyy tossa, mutta tämä mikä tässä oli sitten hauska, niin tämä viimeinen täällä vasemmanpuolisessa sarakkeessa, että saanut pensseleitä. Nämä Eskelin tilikirjat, niin nämä oli aika tarkkoja. Tästäkin se taas huomasi. Tämä on ainoa, mistä ei ole summaa. Joo. Siellä on jopa Espoon hanskan paikka 30 penniä. Joo, tämä oli jännä, että siinä ei ollut mitään merkitty tuohon kohtaan. Se voi olla, että se löytyy sieltä päätilikirjasta Joo. sitten, mutta tässä kohdassa se ei ollut. Mutta että kaikki löytyy. No, toki tuolta ajalta sitten niin sieltä puuttuu niitä tilikirjoja jonkunkin verran, että ei, ihan kaikki ei saanut selväksi. No sitten me käytiin tässä niin joku aika sitten tuolla hovissa vähän katselemassa paikkoja ja tutustumassa niin siihen missä no ensinnäkin niin se Myllyvakan torppa on ollut tässä. Sä tiesit sen, että se olisi ollut tuolla niin kuin talon takana jossakin. Joo. Että siellä on jotain kivijalkoja. Kyllä joo. Joo. Ja tämä tosiaan niin rakennettiin silloin, sä muistat mikä vuosi se oli? 14 erotettiin Hoviprespakasta. Niin ja sen jälkeen tätä ruvettiin rakentamaan. Gösta Forskov. Joo, mutta että saiko Gösta talon valmiiksi sitten vai rakentiko? Sen ei saanut ihan valmiiksi. Että rakentiko se Setälä sitten jatkoa? Että... Mun mielestä siinä jotain on jatkettu. Joo, siinä sisustusta on varmaan Niin. tehty sitten. Niin, jälkeenpäin. Niin. Ja kyllä se ei kauan ollut Göstalla, Ei. että se Mutta komea rakennus. Ja tuossa on uunin päällä tuo tommonen rimotus ritillä, niin se oli nyt sitten Tähtelän tekemä, eikö? Joo, tai niitä on 3 siellä. Niin. Et kun hän oli puuseppä ja teki kaiken näköistä, niin muun muassa tämmöisiä löytyi sitten talosta. Ja sitten kun tämä on niin kuin kaiken kaikkiaan muutenkin tämä juttu aika mielenkiintoinen, tämä Tähtelän ja Eskelin juttu, niin se, että siihen liittyy tämä E.N. Setälä. Tämä kuva on hovin pihalla otettu ja Setälän vieraana heinäkuussa 18 on ollut Paasikiven ja Mannerheim. Et ei niin kuin voida mitenkään sanoa, että Setäläkään olisi ollut millään tavalla niin työväenmiehiä, mutta niin vaan hän puolusti työmiestää kuitenkin. Joo, ihmeellisiä aikoja ollut kaiken kaikkiaan. Ja tässä oli tosiaan se Tähtelän mökki. Tämä on nyt nykyisin otettu, en tiedä kuinka paljon on niin kuin muuttunut ulkoasu siitä, mitä se on ollut sitten Tähtelän aikaa, mutta
Niin ulko-ovi varmaan on uudempi. Tehty Joo, tämmöinen. kyllä. Nyt- Joo, en tiedä minkä näköinen. Siitä ei ilmeisesti ole yhtään kuvia ainakaan löytynyt mistään, että minkälainen se on ollut ennen. No, tässä oli sitten tämä Aleksandra eli Juhan Tähtelän niin, vaimo. Ja oliko se nyt sisaren pojan kanssa? Kyllä. Joo. Ja tämä on Porvoossa näköjään otettu tämä. Ja tämä kuva on saatu. Selvisi, että minun ystäväni Karvosen Tarjan isoäidin sisko on tämä Sandra, Aleksandra, joka oli siis naimisissa Juhan Tähtelän kanssa. Että se oli hyvin mielenkiintoista. Ja sitten tämän Tarjan ja hänen siskonsa piti tulla tänään tänne. Että heillä olisi ollut jotain ihan muistoja ja jotain hauskoja tarinoita myöskin Juhan Tähtelästä ja Sandrasta, mutta he valitettavasti on nyt sairastunut, niin ei sitten päässyt tänään. Tässä on tosiaan niin, sitten Askolan hautausmaalta tämä Juhan Tähtelän ja Sandran ja poikansa Yrjön ja hänen vaimonsa hautakivi. Eli Juhanhan kuoli, onko tuo 1950 ja Sandra sitten 62 ja Yrjö on kuollut 76 ja vaimonsa 75. Ja tämähän oli pitkään semmoisessa yksinäisessä kaukaisessa nurkassa tuolla hautausmaalla ison kuusen alla. Nyt se kuusi on ilmeisesti kaadettu siitä vierestä. Vai onko se kuusi vielä siinä? Onko siitä joku puu kaadettu vierestä, kun mun mielestä se nyt näkyy niin kuin paremmin kuin mitä mä oon käynyt ensimmäisen kerran sitä katsomassa. Se on niin... täällä oikealla puolella se valtava kuusi tässä. Just joo. Tässä näin. Joo. Joo, mutta tuolta takaa on joku iso puu vissiin kaadettu, niin se on niin kuin valosampi nyt tämä, mutta se oli jo silloin hautausmaan nurkkauksessa semmoisessa, mihin se on laitettu aikanaan. Ja se oli aika surullisen näköisessä kunnossa siellä. Käytiin katsomassa sitä ensimmäisen kerran talvella, se lumet oli kaikki läjätty tuohon haudan päälle oikeastaan, tai tuohon ihan eteen hautaan näkynyt. Se menee käytävän vieressä. Sitten selvisi, siis Piiahan mulle sanoi, että siellä on keltainen lappu, että nyt se hauta ollaan niin kuin poistamassa tai että tällaista näin tapahtumassa. Sitten mä soitin siitä Tarjalle ja Tarja sanoi, että he ottaa sen haudan nyt hoitaakseen. Ja nyt he on käynyt sitten kultaamassa kirjaimia ja heillä on nyt tämän haudan niin kuin hoito sitten niskoillaan. He haluaa, toi hautakivi on vähän kallistunut, he aikoo nostattaa sen sieltä. Ja se on Tarjolla nyt tämän Sandran. Sandra oli hänen isoäitinsä sisko. Isän äidin sisko. Joo. Mummon sisko. Joo. Kyllä. Ja tämähän on tämän Yrjön veistämä hautakin. Yrjö oli kivimies. Mm. Joo, mulla ei vissiin tässä ollut muita nyt sitten. Mä näytän yhden kuvan vielä tähän liittyen. Kun siitä oli puhe siitä Setälästä, niin tässä on nyt yksi näistä kirjeistä. Setälä kirjoitti kaiken kaikkiaan 3 kirjettä saadakseen tämän Tähtelän vapaaksi. Ja sitten ilmeisesti vielä tarvittiin siihen sitä eskeliäkin mukaan, että se sitten onnistui. Mutta tämä oli kirjoitettu kesäkuussa 18 ja no, kaikki osaa lukea, mä en rupea sitten nyt lukemaan, mutta ilmeisesti Tähtelällä on ollut huono terveydentila, no ei ollut mikään ihmekään, siellä oli Tammisaaressakin
melkein kaikilla vangeilla huono terveydentila siinä vaiheessa. Mutta ehkä sitten ollut jotain muutakin, en tiedä. Ja Setälä sitten pyytää että Tähtelä vapautettaisiin. Ja tämä oli minusta hyvä, kun tässä sanotaan sitten, että siinä kerrotaan ihan niin kuin oli että Tähtelä oli sisällissodan aikaan niin kunnan esimiehenä silloin, kun oli punaisten valta. Mutta se, että Tähtelä ei ilmeisesti koskaan kuitenkaan kehottanut väkivallan töihin, että siitä näissä kaikissa Setälän kirjeissä niin mainitaan. Ja tämä loppu oli niin hyvä, että minä tiedän, että Askolassa on niitä, jotka häntä arvostelevat ankarasti, mutta on myös arvostelukykyisiä henkilöitä, esimerkiksi tilallinen Eskel Anttila, tunnettu kunnan luottamusmies ja niin edelleen, jotka ovat minun kannallani. Ja kesäkuussa tosiaan Setälä oli tämän kirjoittanut. Tämä oli se keskimmäinen niistä kirjeistä. Niitä oli, ensimmäinen oli kirjoitettu jo huhtikuussa ja sitten se viimeinen syyskuussa ja sitten Tähtelä tosiaan niin marraskuussa sitten vapautettiin. Eikä varmasti olisi vapautettu kyllä ilman näitä puolesta puhujia, näin uskon. Että siitä oli kyllä apua. Mutta oikeastaan tässä oli nyt ne faktatiedot, mitä minulla oli. Ja sit voidaan jatkaa muuten juttua asiasta. Oliko sulla Pia Mä voin jatkaa näitä tarinoita, mitä mä olen kuullut. Että en mä pysty niitä todistamaan, että pitää kaikki paikkaansa. Että jos tiedätte paremmin, niin kertokaa. Eli mun tiedot Eskelistä ja Tähtelästä on niin, että Tähtelä olisi ollut 15-vuotias, kun hän meni Anttilaan rengiksi. Jo Eskelin isälle Kustaalle. Mutta jossain vaiheessa hän sitten ilmeisesti jonkunnäköinen renkipesti on sitten loppunut, että hän on siirtynyt itselliseksi. Kerta hän oli siinä henkilötilikirjassa ja oli töissä monessa muussakin paikassa kuin Anttilassa. Ja no tästä on esimerkiksi täällä Särkijärven koulun pihalta tämä kuva. Tuossa on se vanha sisäänkäynti siihen Punaiseen kansakouluun, mikä oli siinä opettajan asunnon päässä. Ja hän oli hyvin taitava puuseppä, kirvesmies, hyvin paljon rakentanut, mitä on ollut näissä Särkijärvellä ja Huuvarissa hyvin paljon. Hänen kättensä jälkeen näkyy edelleen. Kuulemma muun muassa Jukolassa, että hän on ollut Jukolakin tekemässä ja todella kansakoulua ja Anttilan päärakennusta ja Povilla ollut ja vaikka mitä ollut rakentamassa. Paljon löytyy hänen töitään. Työväenyhteisön talo, mikä on purettu nyt. Mutta että enemmän ne tarinat, mitä mä olen kuullut, niin liittyy just näihin 18 tapahtumiin. Eli miehet oli ystäviä jo ihan sitten sieltä lapsuudesta, koska oliko Eskelä 7 vai 8-vuotias, kun toi tuli Tähtelä Anttilaa ja Eskel oli, tai Tähtelä oli se 15 ja Eskel oli nuorempi. Mutta he ovat olleet ystäviä siitä asti ja 18 tapahtumista sen verran, mitä minä tiedän, että ne pelasti toistensa hengen puolin ja toisin. Ja ystävyys jatkui sen jälkeen. Eli Eskelhän oli Punaisia paossa Valkosuolla, mikä on siellä Huuvarissa. Silloin siellä oli se turveladot ja rakennukset, että hän oli ilmeisesti niissä piilossa. Ja sitten hän oli myös tuolla Pukkilassa siellä Syvänojalla, ilmeisesti Roipolla, mistä äitinsä oli kotoisin. Ja tässä vaiheessa hänen vaimonsa Saimahan oli kotoisin tuosta Nalkkilasta Haitilta. Leiramon, missä nyt Jukka ja Eija ja Ilkka nykyisin isäntänä. Niin sieltä oli Saima kotoisin ja
oli sitten sovittu, että Eskel tulee tapaamaan perhettään, koska Taimi oli vasta syntynyt nuorimmainen lapsi silloin muutama kuukautta aikaisemmin, niin perhe oli sitten mennyt sinne Haitille ja sovittu, että Eskel sitten tulee Pukkilasta tapaamaan perhettä, että Taimi oli 3-4 kuukautta vanha siinä vaiheessa. Mutta naapuri olikin sitten käräyttänyt, ilmoittanut ja Jornankylästä tuli miehet ja vangitsi Eskelin sitten siinä Haitin tuvassa. Ja se olisi ammuttu siinä. Mutta kuulemma appiukko Markus Haiti oli sanonut, että täällä ei ammuta sisällä, kun täällä on lapsia. Ja siinä kohtaa oli sitten henki pelastunut jo kertaalleen ja hänet sitten siitä oli viety jonnekin. Se meni Jornaankylään, mutta sitä mä en tiedä kuinka paljon pitemmälle, mihin Eskel on sitten sieltä viety. Mutta kuulemma siinä vaiheessa Tähtelä on sitten niin kun tarttunut toimeen ja sanonut, että älkää nyt ampuko, että se saa maksaa hengestään. Hän tietää, että sillä on rahaa. Ja muut isännät oli kuulemma, jotka oli joutunut maksaa hengestään niin 1000 markkaa ja 5000 markkaa, mutta Eskel joutui polittamaan sitten 15 000, että henki säilyi. Ja taas sitten toisinpäin, kun tämä Tähtelä joutui sitten valkoisten vangiksi siellä Hovilla, eikö se ollut Hovilla? Hovilla. Joo, Hovilla hänet vangittiin. Niin tästä me nyt päästy sitten ihan tarkkaan selvyyteen, että onko aina puhuttu, maassa kuuluu aina, että Eskel on hakenut Tähtelän vankileiriltä pois. Ja mulla on kuva, mikä oli päivätty silloin toukokuussa 18, missä silloinen Askolan nimismies Lindholm niin, kirjoittaa, että täten todistan, että kuvassa oleva henkilö on Eskel Anttila. Ja tarina kertoo, että sillä kuvalla se olisi käynyt hakemassa Tähtelän pois vankileiriltä. Voihan se pitää paikkansa. Se voi pitää paikkansa, mutta ei löydy se ei nyt Niin. vaan sitten Mm. ihan niin aikaisin ollut Niin. se, Ei. että kun tässä ei ole sitä. Joo, se ei ollut tässä se kuva, missä oli se. Mutta todellakin sen jälkeen nyt löytyi se kauppakirja, että Tähtelä on saanut ostaa tuon mökin paikan. Ja tarina kertoo, että muu perhe olisi ollut vähän kärmeissään sitten Eskelille, että minkä takia nyt noin läheltä taloa, niin kuin näkyy kuvissa, että ihan talon pihalta tontti. Ja vielä hyvin halvalla sekin löytyi. Mä oon kuullut tarinan, että hän on saanut sen tontin, mutta kauppasumma oli kyllä niin pieni verrattuna niihin muihin, että käytännössä se oli lahja siinä hengen pelastamisesta. Joo, se oli se Tähtelän tontti, tai oliko siinä nyt mökki sitten jo sitä ennen, niin Tähtelä maksoi siitä kauppakirjan mukaan 500 markkaa ja toinen siihen samaan aikaan niin oli lohkottu, oliko niitä 4-5 muuta tonttia siitä Anttila-mailta, niin toinen saman suuruinen oli myyty, niin oliko se 2000 Ja 2000 markkaa. 4 kertaa kalliimman. Niin, että pikkasen oli niinku hinnasero, että ne oli vähän eri hinta siinä tontit kyllä muutenkin, mutta Joo. kuitenkin toi oli niinku ihan. Kyllä. Ja se mitä olen kuullut, niin olivat loppuun asti ystäviä edelleen. Eskelä oli 47 sitten ja Tähtelä 50. Että tässä on ne niitä tarinoita, kuka tietää enemmän. Taatusti moni muukin on kuullut. Korvakiikat. Mä sen verran mä sen Yrjön kyllä tunsin. Ja hän Mekelinin kadulla Helsingissä oli tämä, missä hän niitä kiviä teki. Sehän oli kai niin, että kun ei ne kuulunut kirkkoon, niin sen takia ne haudattiin sinne nurkkaan. Mutta sitten kun Yrjö pisti vissiin toimeksi, niin sai sinne sitten hautakiven jotain. Eikö se ollut niin, että Tantra liittyy takaisin kirkkoon? Juhani 3 jälkeen. Tässä on tämä aidan sisäpuolella. Jotenkin mua kiinnostaa nyt se, että mitä tapahtui siinä välissä, kun jos hänet oli
vangittu, Juhan Tähtelä oli vangittu huhtikuussa, 24. päivä, kun se nyt oli, ja sitten vasta 31.5. hänet on siirretty sinne Tammisaareen. Se on musta aika Joo, mielenkiintoinen. musta se oli aika pitkä Joo. aika, mutta niissä, mitä mä luin, nehän löytyy ihan netistä löytyy ne valtion rikosoikeuden pöytäkirjat ja mä ihmettelin sitä samaa asiaa, että miksi, koska sitä oli kuulusteltu vasta sitten silloin toukokuun lopussa niin Porvoossa. Että missähän sitten oli sen välin, en tiedä, mutta sitten oliko se sitten kesäkuulta vasta, kun oli sitten pyydetty sitä lausuntoakin sitten täältä niin paikalliselta suojeluskunnalta, jonka sitten Pakkala oli allekirjoittanut. Ja näillähän oli ilmeisesti Tähtelällä ja Pakkalalla oli jotakin jo aikaisemmin, ennen 18, että sehän oli hyvin kitkerä se Pakkalan lausunto sitten Tähtelästä, Aha. minkä se oli kirjoittanut siihen. Mm. Mutta en tiedä jo, että miten se kesti sitten, koska sitten kuitenkin vasta valtiorikosoikeuden päätös tuli vasta kesäkuussa ja sitten se valtiorikosylioikeuden päätös, oliko se sitten vasta syyskuussa vai en mä muista nyt. Mun ne löytyy jo ne kaikki tuolta, mä voin oikeastaan, mulla ei ole nettiä tässä, että mä voin näyttää. Niin, Eikö se Tähtelä käynyt rippikouluunkin 7 vuotta sen takia, kun sen Pakkalan kanssa oli ihan samaa mieltä? se voi olla jo, että joo, silloin on ollut vissiin ja se Joo. joo, Ja sen jälkeen se erosi. joo. Mitä aikaa tää olisi ollut sitten? No, Mä en muista, varmasti. koska se erosi. Nyt mä en muista sitä ulkoa, koska se erosi. Joo. Se on ollut kyllä vasta 20-luvulla mun mielestä, koska joo, kun se näkyy vielä kirkonkirjoissa, 19 päättyvässä kirkonkirjassa se näkyy vielä. Mutta onhan se ollut sitten yhteistyötä muutenkin, koska just mennään 18 tapahtumiin, niin eihän se niin tiukkaa ollut täällä kuin niin monessa muussa kylässä oli se kahtiajako. Että olihan siinä Prespakassa ja Kivinavetta, niin siinä oli valkoisten konekivääriasema. Siitä oli otettu ikkunat pois siitä tien puolelta. Ja punaiset marssi Lahdesta Porvooseen. Ja nehän olisi kaikki lahdattu siihen suoraan, eihän ne olisi päässyt siitä Huuvarinmäen yli. Mutta 2 eri tarinaa tiedän, ja toinen on se, että ne olisi jäänyt Huuvarinmäen taakke, punaiset, ja toinen tarina kertoo, että ne olisi jäänyt Juornaan kylään. Mutta se nyt ei ole merkitystä kumpaa kylää ja kumman mäen taakke ne on jäänyt, mutta se, että onhan se tieto kulkenut, että älkää tulko. Ei siellä sitten loppupelissä, mä en tiedä onko ketään sitten. Niin kun ne oli Juornaan kyllä nuorisoseura, sieltä oli pitkään. Siellä ne oli pitkän aikaa, joo. Joo. Niin. Ne sitten ei varmaan jää sinne Juornaan, mutta tästä on 2 eri tarinaa. Tuolla osaa olla siellä, osaa olla Juornaan. Juornaan oli pitkän aikaa kuulemma. Joo. Mutta ei tarvitse ottaa käyttöön konekivääriksi. No sitten täällä oli, oliko se Laakson Riitta, joka jotain oli armahdettu Särkijärvelle ja jotain ei ollut. Kerrotko vähän, mitä sulla oli? Siis en tiennyt Särkijärvestä mitään. Okei. Mutta tähän liittyen, että Askolas ei ilmeisesti se ero ollut niin kauhean tiukka, koska myös Ketuntalosta isäntä Jalmari teki oli mukana kirjoittamassa vetoomuskirjeitä tuon Arvo ja Huuko Virtasen vapauttamiseksi tuolta Tammisaaren vankileen, joista sitten Arvo vapautettiin, mutta Huukoa. Eli se oli se, mitä mä tiesin, mutta ei muuta. Plus sitten Ketuntalossa oli myös henkilö, joka kuoli siellä Tammisaaren
tai siis vankileirillä. Ja se on mielenkiintoinen paperi, koska tässä kun Maarit kertoi tuosta paperista, missä näkyy paljon tietoja ja on käyty valtiorikosoikeuksien tuomiota, niin siinä Viljo Peltosen paperissa ei ole yhtään mitään tietoa. Ei tietoa siitä, että siellä lukee joka kohdassa viiva, tai sitten, että ei tietoa siitä, mistä hänet on vangittu, ei tietoa, onko hänellä ollut ase, ei tietoa, miten hän on kuollut. Sitten siinä lukee siinä kohdassa, että kun siellä on siinä on semmoinen kohta, että surmattu, niin siinä sanotaan, että todennäköisesti, mutta mitään oikeuksia ei ole ollut. Ja missä tämä Ketuntalo nyt on ollut sitten? Ketuntalo on sama kuin Terehtöörin. Just. Sehän vähän lisää nyt tätä dramatiikkaa. Niin. Joo. Ja noihan tosiaan silloin 18, jotka sinne vankileireille joutui, niin nämä valtiorikosoikeudet alkoi kokoontua vasta silloin kesäkuussa. Ja sitä ennen vankileireillä ammuttiin hyvinkin paljon vankeja ilman mitään oikeudenkäyntejä. Ja osa kuoli nälkään, koska ei niille kovin kummoisia ruokiakaan ollut siellä tarjolla. Mutta se tosiaan, että silloin ennen kuin valtiorikosoikeudet alkoi toimimaan, niitähän toimi sitten useassa paikassa. Niitä osastoja oli 100 määrin ympäriinsä, jotka sitten käsitteli näitä juttuja, mutta sitä ennen tosiaan niin niitä vankeja ehdittiin ampua jo aika paljon, joka vankileirillä käytännössä. Niin Tammisaaressa, Hennalassa kuin muissakin vankileireissä. Onko mitään käsitystä siitä, että paljon askolalaisia on ollut siis näillä vankileireillä? Ja paljonko niitä nyt on sitten kuollut askolalaisia? Mun mielestä niin tuolla on, olikohan niitä 49 nimeä tuossa yhdessä listassa. Mä kokeilen, jos mä saan tuon netin tuohon mun koneeseen, niin mä voin katsoa. No mä voin sitten tähän väliin kertoa, mikä nyt tuli mieleen vähän myöhempiin tapahtumiin. Eli tarkoittaa sitten, että Eskeli ja Tähtelä oli todella hyviä ystäviä edelleenkin niin kuin loppuun asti. Ja kun Eskeli oli taas tämmöinen aika edistyksellinen metsänhoitaja, myös siinä edistyksellinen metsäasioissa. Ja hänellä oli ihan Suomen ensimmäisiä metsäsuunnitelmia tehty Anttilaan. Ja sitten tuli noita avohakkuita, mikä ei siihen aikaan ollut ollenkaan niin kuin normaalia. Sitä ei kukaan ymmärtänyt, että se tehtiin aukkomettää. Niin sitten Tähtelä oli aina kuulemma ilkikurisesti. Sitten kun tuli asiasta kyse, niin tempasi aina hatun pois päästä ja näyttänyt, että tällainen se on samanlainen tämä kalju kuin se Anttilan mettä, että vähän reunoilla on jotain. Ei tää nyt halua mennä nettiin. Tämä minun kone, tässä on joku tässä mun koneessa, kun se Ei se ei nyt halua. Ei se halua. Siinä on joku tässä koneessa, että se ei halua, vaikka mä jaan sen puhelimesta, niin ei se mene siihen. En tiedä. Mutta ja siihen tähän samaan valokuvaan, niin tästä nyt on vähän sumennettu noita ihmisiä tuosta pois, mutta mun mielestä toi on tosi mielenkiintoinen kuva loppujen lopuksi, että kun katsoo nyt ketä meitä on täällä, niin siitä on tietysti Eskelin jälkeläisiä, meitä on aika monta täällä. Laittakaa kädet ylös, kuka on Eskeli Anttilan jälkeläinen. Ja sitten Orvokkikin kyllä voi nostaa. Sitten siinä on Leivo.
on siellä kuvassa. Ja Joo, se on nyt tosta piilotettu. joo, piilotettu, joo. Ja sitten siellä on keipikin siellä kuvassa. Joo. Jo tätä on nyt käsitelty tätä kuvaa. Tämä on löytynyt Askolan historiasta ja siinä on just näitä sen koulun johtokunnan. Joo, se on silloin 1909, kun ne Joo. rakensi sen uuden koulun. Joo, Tai silloin muistaakseni siinä oli 4 tai 5 Joo. muuta, mutta Joo. me haluttiin nostaa nämä siihen. Joo. Mun mielestä siinä oli Hyryllä ja Keipi ja tämä nyt on se, mitä mä muistan näin Joo. suoraan edeltä, mutta Eikö se ollut rakennustoimikunta? taisi olla jotain sellaista, joo. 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 Ja Janne oli urakoitsija. Joo. Siinä oli käytännössä jo sit johtokuntaa ja sitten se Janne oli siinä. Sittenhän siinä kävi todellakin niin, että Juhan Tähtelähän erotettiin sit siitä johtokunnasta myös. Että hän oli jo kuitenkin tehnyt sen koulun hyväksi töitä melkein parikymmentä vuotta, tai mitä se nyt oli, 15 vuotta ainakin. Ja sitten hänet erotettiin sitten 1918. Hän oli siellä myös veiston opettajana ja näin, että olihan se vähän semmoinen kurjakohtava. Mutta näköjään hän on kuitenkin sitten pysty jatkamaan elämänsä ja säilyi hengissä ja sitten kuitenkin kuoli vasta sitten, mitä se oli 50. Joo. Tämä kouluhan nyt on käsitelty täällä aikaisemminkin, mutta että se oli mun mielestä aika hurjaa voimannäyte, että se oli keväällä silloin 1909, niin koulu loppui vähän aikaisemmin ja purettiin se vanha koulu tuosta paikalta. Ja syksyllä aloitettiin vähän myöhemmin ja oli tämä uusi koulu siinä samalla paikalla, mikä on nyt se kansakoulu. Ja kuitenkin mietitään, että vuoden kiireisen aika, niin se vielä saatiin koulu kasaan. Joo, se on kyllä musta siis ihan uskomatonta, siis mitä on tapahtunut siinä 1900-luvun ihan alussa. Siis kaikki nämä nuorisoseuran talot, työväenyhdistyksen talot, koulut, ne on niinku talkoilla pistetty siihen niinku ihan uskomattoman nopeasti. Ja talkoovoimin todellakin se, että koko kylä on tavallaan ollut mukana ja sitten se on, kuvitelkaa nyt, mitä nyt niinku rakennuksen tekeminen noin nopeassa aikataulussa on. Ja sitten käsipeleillä ja vaan niin kuin ne paikalliset tekijät. Onhan se nyt aika uskomatonta. Ja tästähän näkyy noita kiviä vielä, että, se on vaan, että nämä istuu kivien päällä nämä miehet. Että siinä oli pihalla vielä kiviä näkyy valokuvassa. Ja toi ovi on todella tuolla eteinen ollut sinne niin uudemmalle koululle päin, kivikouluun päin. Että siinä on ollut opettajan asunnon sisäänkäyntiaika. Täytyy kunnioittaa noita tekijöitä. Ei ole pitkä aika, kun lehdessä luki, että Leakoti 40V on elinkaarensa päässä. Ja siihen nähden niin koulu kuin seuratalo kuin nämä päärakennuksetkin, mistä tässä puhuttiin, niin ne on toimivia asuttuja yksiötöitä, joita kukaan ei pidä sillä tavalla ohi aikansa elää. Se menee vielä toiset 100 vuotta heittämään, kun on kattopää. Joo. Tästä kun oli Jukolassa tämä viimeinen näytelmä Ruunalle kyllikki, siellä oli joku selkeästi rakennusasioita hyvinkin tunteva ihminen. Ja hän tuli sitten kysymään, sanomaan, että tiedätkö mitään noista rautakaarista? Kyllä mä tuosta nyt jonkin verran tiedän, että niiden varassa tässä ollaan. Niin hän ei voi käsittää, että tällaisia taloja on pystytty, siis rakennesuunnittelua tekemään talkoovoimin hyvin, hyvin yksinkertaisella piirustuksella. Ja tässä ne vaan seisoo. Ja toi on jännä, just kun mä oon niinku kuullut, että Tähtelä oli myös sitä Jukolaa tekemässä, mutta kuitenkin vieressähän oli hänen oma rakennuksensa, se työväenyhdistyksen rakennus, mitä hän vei. Että hyvin, jos tarina pitää paikkansa, niin hyvin mies luovi siellä. Porukasta toiseen. Ammattimies teki työtänsä. Työntekijä, joka teki niitä. Haluatteko kuulla, kuinka monta Askolasta
pidätettiin tai Joo, tuomittiin punaisia. Täällä siis kyläkirjassa kaikki tiedot ei ole kyllä oikeita. Niin kuin me Niin, havaittiin todettiin tuossa viime tätäkin viikolla jo. niin. Paljonko siinä sanotaan? Tuomituista punaisista laadittiin viranomaistietojen perusteella 95 nimeä käsittävä musta kirja. Seurakunnan arkistoja vielä. Joo. Joo, se löytyy tuolta netistä, kun mä olisin päässyt sinne, mä olisin näyttänyt sen, Niin. mutta joo. Voisin lukea, jos haluatko lukea tuosta vähän enemmän sitä. Tuossa oli, että kuinka monta sitten Mä pidän telotettiin. nämä. Siellä oli Joo, tässä sanotaan näin. Länsipuolen pidätetyt vietiin kirkonkylään, jossa ainakin aluksi kuulusteluja hoitivat saksalaiset upseerit tulkkinaan kirkkoherra E.V. Pakkala. Tuomituista punaisista laitettiin aikanaan viranomaistietojen perusteella 95 nimeä käsittävän musta kirja seurakunnan arkistoon. Pakkala antoi myös lausuntoja pidätetyistä. Syntyi korjaamaton juopa tulisieluisen kirkkoherran ja seurakunnan vasemmistolaisten jäsenten välillä. Aika dramaattista tekstiä. Tämähän on tullut aika... No, Pakkala on ollut, hän on ollut myös suojeluskunnan tavallaan, tulkkina, mutta mun käsittääkseni myös hän on ollut valkoisten, niin kuin tämän alueen semmoinen jotain ylin. Että vaikuttanut kuitenkin näiden vangittujen punaisten kohtaloihin. Oliko tässä joku antanut lausuntoja. Niin. Ja Sitten ehkä täällä oli niin. itäpuolella vangituista vietiin suoraan Porvooseen. Siellä heidät tiettävästi suljettiin kaupungintalolle ja osa seuravuoden kellariin. Kuulustelujen jälkeen teloitettiin eri vaiheissa kaikkiaan 9 askolalaista. Vankileireillä menehtyi 16. Kadonneita julistettiin kuolleeksi 3 henkilöä. Ja niin edelleen. 4 on kaatunut taisteluissa tai kuollut haavoihinsa. Itä-Karjalassa kaatui puna-armeijan riveissä 1920 vielä 1. Kokonaistappioksi tulee 33. Joo. Muutama tapaus jää epäselväksi. Tuomittuja oli kaiken kaikkiaan edellä 95. Paljonhan täällä on ollut asukkaita, siellä on 2000. Olisiko näin? En mä muista kyllä yhtään. Että... Joo, mutta kuitenkin siis ei ole nyt kysymys 1 ja 2, vaan aika suurista Niin. määristä kuitenkin. Nekin tosiaan tuossa, kun sanottiin niitä, että oli niin kuin, ammuttu, niin ne ammuttiin toukokuun 16. päivä suurin osa näistä askolalaisista. Porvoossa ammuttiin silloin paljon näitä punaisia ilman mitään oikeudenkäyntiä. Niin kuin tehtiin silloin toukokuussa joka paikassa. Se hyvä esimerkki on se Mäntsälän naiskaarti, joka ammuttiin silloin toukokuun alussa Lahdessa. Käytännössä kokonaan. Joo. Joo, no se oli aika villiä aikaa, just se, kun punaiset oli tavallaan hävinnyt ja valkoistuttanut vallan, ei ollut vielä mitään siis systeemejä. Että sehän on ollut ihan villi-itä se, tai villi-länsi, mitä hyvänsä, niin kuin se, että mitä silloin on tapahtunut. Joo, tosiaan jos on muuta kuin valkoisia ampua, niin niitä valkoisiakin jonkun verran kaatui sinne myös. Ei valkoisia, mutta vaan siviiliikin. Niin. Siviiliikin ja punaiset ampui niitä. Joo, kyllä. Aika monta. Ihan syyttömiä siviiliä. Joo, kyllä. Ja nyt Juonnaillakin muutama kaatui silloin punaisia. Ne oli niitä lahtelaisia, mitä tuli silloin ylhäältä. Joo. Ja kyllä se porukka, mikä tuli Lahdesta, joka tuli Juornaalle ja mikä yritti Porvooseen, niin mitkä majoittui johonkin, niin ne oli Lahdesta tulijoita. Paljon ne Tampereelta, mistä asti ne tuli, mutta Lahdesta päin ne tuli kuitenkin. Joo. Oliko se sama porukka, mikä sitten Huuvarissa? Ne yritti tulla. Kato, ne yritti Porvooseen tulla. Niin. Joo. Kuka siinä ammuttiin autio? Heikki kerro. Heikki muistaa paremmin kuin minä. Hän on hänen isänsä oli Hennallan vankileirillä. Niin ainut, joka on vissiin elossa. Joo. Joo, ja sehän oli vasta kesäkuussa ja sehän oli ihan semmoinen, no tavallaan väärä mies ammuttiin, kun
Ne piti ampua joku toinen, mutta se joka ampui, niin meni väärään taloon. Kun ei tiennyt, mihin piti mennä. Se kun piti Lindberg ampua ja... Oliko se just se juttu? Nyt mä en tunne tätä tarinaa. Ja Lindberg on toisella puolella, niin meni sinne. Ne pääsi pakoon sinne. Solesti sisään kirveelle. Sinne missä mun isä Joo. hänen tyttärensä. Ne ampui siitä varaikkunat sisään ja sitten isoisä meni vastaan sinne eteen. Siinä vaan ampui. Mehän asutaan siinä mökissä nykyisin. Että veriläikät, oliko remonttiin tehtiin, niin missä on niin hirveät, ne jäi sinne puitten taakse. Siinä oli vielä, tämä vanha Antti oli menossa saunaan. Niin se oli juhannussaatto. Niin. Siinä tuli tämä ampuja vastaan. Juhannussaatto, ne tuli huonotaissa Porvoosta. Hevoskyydit hevosella. Noin pakilassa Oli joo. Niin se oli eri porukka kuin tämä, mikä Lahdesta. Joo, okay. Joo, se oli eri. Nousahan tuli Pukkilan kautta. Tämä on tullut pari vai 300 kotia pelkoa. Lahden näki vaan jonkun. Tämä oli minusta mielenkiintoinen. Täältä vielä löytyi tästä Juhan Tähtelästä ja tästä mökin paikasta. Ja täällä on siis kyläkirjassa Ilmo Kekkonen on haastatellut Ilmari Nurmea. Nyt jo varmasti edesmennyt henkilö niin. Täällä Ilmari Nurmi sanoi, että kyllä se niin oli, että Juhan Tähtelä pelasti Eskel Anttilan punaisten käsistä ja Anttila puolestaan Tähtelän vankileiriltä. Hän oli taitava puuseppä ja osasi myös muut rakennustyöt. Suojeluskuntalaiset hakivat hänet sodan jälkeen Kerkkoosta Lampisen rakennustyömaalta, vaikka Lampinen, kunnallisneuvos J.E. Lampinen, ei halunnut miestä antaa. Eskel Anttila oli luvannut pelastumisensa jälkeen Juhan Tähtelälle mökin paikan. Mistä vain tämä halusi? Miehet kävelivät silloin Anttilan talolta sahalle päin, ja Tähtelä sanoi valitsevansa mökin paikan tien vierestä. Siellä Tähtelän mökki on vieläkin, vaikka Anttilan muu väki ei siitä oikein pitänyt. Se kun oli aivan talon pihassa. Tähtelä palasi siis hengissä vankileiriltä 1918 ja työskenteli Anttilassa pitkään mökissään asuen. Kaikille ei käynyt näin hyvin. Sitten meillä on edelleen hukassa se ilmoitus, minkä sä löysit, että mikä se Sepän talo tai mikä se nyt olikaan nimeltään. Niin. Joo, siinä on nyt vähän semmoista ristiriitaista tietoa sitten, että kun sä sanoit, että siinä on ollut Heikkilä siinä paikalla. No niin, mutta Heikkilän torppa, siinä on ollut pakkulla Heikkilän torppa. Niin, Tommokaan se olisi nyt ollut sitten, en tiedä, taas vähän selvitettävä asia. Aina riittää näitä selvitettäviä juttuja. Koska se on 19 siinä uusjaossa se Heikkilä siirretty sitten pois siitä. Mutta siinä on edelleen näkyy siinä vieressä ainakin yksi saunan pohja ja sitten se pelto edelleen Heikkilän pelto siinä. Tämä joo, en tiedä joo, että kun se oli kuitenkin jo se 98, kun se ilmoitti, että se on sitten Tähtelä se paikan. Niin. En tiedä. Ehkä se jostain selviää. Kyllä aika penkoa vähän. Siinä on kuitenkin se meidän 20 vuotta nyt ero tässä jutussa. Niin. Löytynyt. Joo. Sitten kun me käytiin siellä hovissa käymässä, niin siellä selvisi kanssa tutkittiin niitä, tai teillä oli niitä mielenkiintoisia kaikkia papereita löytyi sieltä, mitä sitten siinä niitä skannailit kanssa. En mä ole vielä kerinyt skannaa niitä, että olen käynyt vähän läpi niitä kyllä. Että
Mutta muun muassa vähän eri tietoja, mitä täällä kyläkirjassa oli. Muun muassa kerrottiin kyläkirjassa, että sen tällainen 6-vuotias poika hukkui sinne hovin pihan suihkualtaaseen, kerrottiin täällä, mutta sitten selvisi näistä papereista, että se oli tapahtunut ihan toisaalla ja että se tarina ei ollutkaan sitten totta. Poika on kyllä hukkunut, mutta Joo. ei täällä. Ei siellä Kiervellä. Hukkuuko se Puumalassa, se niiden kesäpaikka ja hukkui sieltä. No mitä me tiedetään tästä EAN Setälästä muuten niin kuin täällä Askolassa? Se olisi myös kauhean mielenkiintoista tietää. Onko täällä jotakin sellaisia, jotka tietäisi asiasta? Hän ainakin oli tullut silloin. Setälä avusti ainakin sit poikayhdistys. Aha. Siinä oikeassa käy. Just joo. Suomeksi loppuun. Se oli aika pitkä prosessi, mutta se sai puhua. Maari tietää kyllä, ketä ne oli. Joo, tiedän. Se oli aika pitkä juttu, ennen kuin se sai tuomion. Se oli niin kuin, vaikka ne oli humalassa, niin se oli vain niin kuin eduksi. Se ei ollut niin kuin mitään. Päättelee tänä päivänä. Setällä oli se, joka avusti niissä. Nyt isä siihen näin, että pääsee niin kuin käyntiin se jutun, että sai tuomion. Joo. Setällä on ollut siinä. Setällä on ollut siinä. Tädi meni isään siis. Sen siskon on silloin siinä juhannuksen. Ja mistä Lindbergin tämä Pertsan talo, niin siellä on se iso kivi, siellä oli nämä kaikki nämä lapset sitten sen juhannusyön pelossa suojassa. Just joo. Setälähän oli tullut sitten tänne Huumorin siihen meidän mökille katsomaan. Ja Vanttila ja kaikki siinä ja se Markkula oli tutkinut. Se on tutkinut vain. Kaikkola se tutkinut. Ilmeisesti hän piti sitä, EAN Setälä piti sitä kesäpaikkana sitä just sitä hovin kartanoa, eikö se näin ollut? No ei se oli. Niin mä en oikein tiedäkään, että... Se oli maatilahan, se oli siihen Joo. ihan. Mutta se oli senaattorina silloin Joo. ennen kuin Suomi niin kuin itsenäistyi. Joo. Ja hän oli niin kuin valtion puolesta autokin ja autohallit ja kaikki siinä ja autokuljettajat ja kaikki. Kävi siinä sitten aina niin kuin kotonaan siinä. Just joo. Mutta ilmeisesti hänellä oli kuitenkin niin kuin virallinen asunto Helsingissä. Joo. Koska hän ei kirkonkirjojen mukaan ei ole asunut täällä Askolassa. Että... Kai hän on hyvä pehtori, työpolitiikka. No varmaankin. Niin, kukahan se on ollut? Se on aika mielenkiintoista päästä tietämään, miten se tavallaan koko... Niin sitä. Joo. Täytyisi katsoa, löytyykö noista kirkonkirjoista mitään siitä, että... Mikä? Ai niin, se oli, joo. Siinä meillä on se Setälän vaimohan oli tanskalainen. Ja silloin kun punaiset oli mennyt siinä meidän ohi niin siinä oli ollut, ja punaiset kävikin siinä meillä sitten, tai niin kuin ovissa kävi ja ne rouva tarjosi kahvit siellä sitten siellä salissa. Se Tanskan lippu oli siinä, niin kuin se oli semmoinen punalippu oli siinä, että oli niin kuin kovin varovaisia siinä tulemattiin sitten.
Se on aika mielenkiintoista. Tanskalippuhan on punainen ja valkoinen risti. Joo. Sehän oli tavallaan oikein väri. Mutta se on ollut se lipputanko on jäljellä. Mutta se on otettu siitä niin seinästä pois. Se on ollut niin silleen viistosti siinä. Just joo. No niinhän se tarina kertoo, että Hiiksillä oli sama juttu, kun nehän oli Sveitsistä ne solpet. Ja ne veti sen Sveitsin lipun. Joo. Niin. Nyt pysyi rauha maassa, ei kukaan tullut. Joo. Joo. Ja onhan tämä aika mielenkiintoista, että on kahvit tarjottu sinne, että vähän niin kuin osa siinä voinut henkilöstä. Joo. Sehän oli silloin, sehän kävi nämä kaikki kartanot täällä Etelä-Suomessa, tai mitä nyt on Porvoon ympärillä, niin sehän oli niin kuin karussa. Silloin Setälä itse ei ollut paikalla, mutta vaimo oli. Ja sitten se toimi tietenkin, se maatila toimi muuten normaalisti. Ja Setällähän oli ollut aikaisemmin naimisissa Helmi Kruunin kanssa. Ja ne oli eronnut joskus siinä 1910 kieppeillä. Ja Helmi Kruunhan on sitten näitä Kruunin sisaruksia, joita on Aino Kallashan on hänen siskonsa ja no se ja tietää, mitäs nämä nyt oli nämä kaikki muut. Aune Kallas ja Julius Kruun. Julius oli heidän isä. Karlo Kruun oli Joo. Helmin ja Aino. Joo. Ja Helmi Kruunhan sitten elätti itsensä siis sen Iän Setälän jälkeisen eron jälkeen siis suomentamalla. Sitten hän oli ja kirjoitti myös kirjoja. Sitten hän niin kuin toimi, tai siis niin, että hän oli vähän hurahtanut spiritismiin, joka nyt oli sen ajan semmoista esoteerista kiinnostusta. Mutta Helmi Kruun on muistaakseni perustanut sen jonkun spiritistisen yhdistyksen. Ja myös se, että erotaan, tai erottiin siihen aikaan, sehän on ollut aivan tavatonta. Niin. Ja niillä oli kaksi lasta niillä Helmi Kruunilla ja Setälällä. Eli Salme Setälä on heidän tyttärensä. Ja sitten mä en muista nyt sen pojan nimen, muistaakseni poika oli se toinen, mutta mä sen jossakin just tänään jotakin selasin, niin näin, mutta mä jo kerkisin unohtaa. Joo. Mietin, kun te puhuitte pojasta, joka oli nukkunut, että oliko se Helmi Kruunin poika? Ei vaan se oli mun mielestä sen tanskalaisen. Joo. Siinähän kävi pari vuotta sitten, meillä kävi semmoinen linja-auton kanssa, kävi semmoinen seurue, joka on Setälä niin kuin semmoinen yhdistys, jotka on tutkinut, ja siinä on kirjakin meille jätetty siinä. Ne kiersi nämä kartanot kaikki, missä se Eeministo Setälä oli niin kuin näissä kartanoissa niin piilossa silloin kapinan aikaan. Just joo. Mielenkiintoisia henkilöitä ja hahmoja täällä Askolassa on myös ollut. Ja sitten myös niin kuin tavallaan vaikuttanut paikallisesti. Että mun mielestä se on aika kuitenkin merkille pantavaa, että tämmöinen, niin kuin, joka sitten samaan aikaan kun hän on Paasikiven ja Mannerheimin kanssa siellä Hoovergårdin tilalla, niin sitten hän avustaa juhannuksen aikaan sitten sitä perintekoa, mitä tapahtui siellä teillä. Ja kirjoittelee kirjeitä sitten valtiorikosoikeudelle näistä vangeista, niin. Aika mielenkiintoinen juttu kaiken kaikkiaan. Niin se heinäkuussa silloin, kun se on ollut vierailut. Mitäs siinä sanottiin? Mun mielestä vai oliko se kesäkuu? Joulukuussa on itsenäisyysjulistus silloin vastaan. Se oli kuitenkin se, niin kuin se kevät tai kesäaika, kun on ollut. Joo.
tuossa. Heinäkuu 18 oli jo. Mä en tiedä, olisiko toi yksi, joka on tunnistamaton siinä, niin olisiko toi nyt sen aikainen pappi siinä? Ai se Pakkala? Niin. Mikä näistä? Tuo takinmainen, tuo vasemmanpuolinen. Koska tuossa oikea puolella mun mielestä siinä on nyt ensin on se Mannerheim ja sitten on Paasikivi ja toi keskellä oleva on se tällä. Just joo. Näin mä ne on niin kuin Joo. tunnistavina. Niin. Joo. Olisiko se sitten jo... Eikö hetken mennyt jo Mannerheim? Niin, kun mä... Joo. Niin. Joo. Se täällä on tuossa, joo. Mutta kyllä mä uskon, että toi olisi sen aikana, mä en ole varma, mutta luulisin, että Se saattaisi olla, täytyykin kaivaa, että löytyykö siitä. se Kyllä siitä olisi jotain kyllä kuvia löytyy siitä Pakkala, silloin Pakkalasta. ollut pappi siinä. Pakkala oli silloin jo. No sitten mä vähän ihmettelen sitä nyt siihen Pakkalaan liittyen, että yleensähän nämä kirkon ihmiset, niin niillä oli kyllä sitten tavallaan niin kuin ne, tämähän on nyt joku frakkismokki, en tiedä, mutta ei se muodakaan ole mikään liperit. Niin. Mutta Niin. Se voi toki olla sitten joku, en tiedä. Sitä ei ollut vaan nimetty tuossa kuvassa. Että, Joo. No nyt mä kerron nyt jo seuraavasta sit tarinapiiristä, jonka ajankohta ei nyt ole vielä ihan varma. Toukokuussa yritetään pitää, eli joko 13.5. maanantai tai sitten 27.5. maanantaina. Silloin meillä olisi tämä tarinapiiri Lauri Hakalehdon niistä piirustuksista. Eli Lauri Hakalehtohan oli täällä Askolassa pappina siis 36-61, jotain tämmöistä. Ja hän on siis 50-luvun puolessa välissä ja 61-62 piirtänyt askolalaisista siis lyijykynäpiirroksia. Ja niitä on nyt saatu tänne niin kuin ihan hirveä määrä. Me tullaan järjestämään siis kesällä myös näyttely tässä tilassa. Ja niitä on paljon siis tunnistamattomia. Niin tästä nyt tulee sitten niin kuin iso tämmöinen tapahtuma. Mä vaan nyt kerron valmiiksi, että tiedätte odottaa ja tiedätte, että ymmärrätte, että pitää tulla paikalle ja pitää tunnistaa. Ja koska teillä on se kaikki tieto sitten, te tiedätte niin kuin, joo. Ja nyt niin no mä sain nämä Asko Jäntiltä, joka oli saanut tältä Lauri Yrjö Schiltiltä, joka on ollut tämän Lauri Hakalehdon siskon poika. Hän on nyt kuollut jo muutama vuosi sitten, mutta mä olen tavannut hänen tämän Lauri Yrjö Schiltin. Mutta hän oli joka tapauksessa lahjoittanut Asko Jäntille näitä piirustuksia. Niitä oli siis tämmöinen Vino Pino. Osa on siis samoista henkilöistä ja osa on sitten eri henkilöitä. Osa on tunnistettu, osa ei ole. Ja Maaret on skannannut suurimman osan. Ja mä olen nyt täällä näytellyt ihmisille ja yritetään tunnistaa lisää. Ja sitten Piskulan Sirkka, kun kävi täällä, niin katsoi niitä ja sanoi, että eihän täällä ole mitään naisia näissä, että siinä oli vain miehen kuvia. Ja sitten tämä on oikein hyvä, että täällä kun ihmiset puhuu keskenään, niin sitten muutama päivä sen jälkeen tuli Anu Nurmi ja sanoi, että no mutta tässä on nyt vähän lisää kuvia, että hän on piirtänyt myös Anusta ja hänen siskostaan niitä kuvia, että nyt me skannataan niitä lisää. Sitten mä olen kuullut, että niitä on myös niitä Lauri Hakalehdon tekemiä siis vesiväritöitä taloista. Ja sitten hän on antanut niitä aina lahjaksi. Että kattokaa nyt vähän, mitä teillä on seinillä siellä kotona, että olisiko ollut jotain merkkipäiviä, että on Lauri Hakalehdon vesiväritöitä teidän omista taloista. Niin mielellämme otamme tämmöisiä vastaan. Mutta tämä todellakin pidetään sellainen tarinapiiri, niin kuin missä voi tunnistaa näitä henkilöitä. Ja siis kun ne on piirretty 50-luvun puolessa välissä ja 60-luvun alkuun asti, niin suurin osahan näistä on siis edesmenneitä jo kauan sitten. Mutta jos sieltä löytyy jotain sukupiirteitä, niin vähän kaikista. te, jotka nyt olette asunut täällä kaiken ikäinen, niin se on mielenkiintoista kyllä, jos löytyisi näitä tunnistettavia näitä ihmisiä.
Ja Lauri Hakalehto todellakin pappi oli, mutta siis nämä on hirveän tarkkoja nämä hänen, siis nämä lyykynäpiirustukset näistä askolalaisista ihmisistä. Hän on ollut erittäin taitava, sanon vaan. Et koska siellä löytyy todellakin ne piirteet ja niin. Et mistä hän on tämän oppinut tämän taidon ja kaikkea tätä. Mutta sitä on tulossa ja tästä tulee vielä tämmöinen iso juttu.